kävi pikku vahinko juomarakon kanssa ja voisi sanoa, että koko rinka sisältä melkein kastui. Vetää sanattomaksi. Siellä on tällä hetkellä joku teini helvetti. No niin, nyt me ollaan täällä Enon tekijöillä. Me ollaan lähes Petterin kanssa Hettapallas reitille. Tai saavuttiin illalla tänne Enon tekijöille. Oltiin yötä siinä Tunturilapin luontokeskuksella. Sieltä saatiin viimeiset vinkit ja reitille. Et siellä oli upeita näyttelyitä myös. Ja kannattaa ehdottomasti poiketa, jos täällä päin käy. Ollaan tässä Hetan kodalla. Ja hankittiin tästä justiinsa toi autonsiirtopalvelu ja venekyyti. Nyt täytyy ensimmäisenä tässä reitissä, kun lähdetään Hetasta tonne Pallakselle päin, niin on tän Ounasjärven ylitys. Ja vähän neuvottiin me laittaa koreteksiä päälle, niin me ruvetaan pukemaan. Ei mitään, niin pistetään päälle ja luikastaa järven yli ja lähdetään käppäilemään reittiin. Me ollaan vähän tällainen vähän epävakaa ja tuulinen sää, niin saa nähdä, millainen vaelluspäivä tulee. Ounasjärvi ylitetty ja nyt päästiin tähän rantaan. Vähän aikaa ripottelee, en tiedä onko joku paikallinen pikku kuuro, mutta tästä lähdetään 55 kilometriä Pallakselle tuohon suuntaan. Ollaan tultu tähän kansallispuiston rajalle. Ollaan tultu semmonen 3,5 kilometriä suurin piirtein vähän alle. Ja alkupätkä oli aika tommonen metsäinen. Täällä oli itse asiassa aika lämmin, että se näytti 9 astetta, mutta hyvin tarkenee teepaine, aurinko paistaa ja tuuli ei käy kyllä täällä metsässä yhtään. Mukava keli. On. Mukava keli vaeltamista. Katsotaan minne asti tänään päästä. Ja kello on nyt jotain 12:30 tulee. 45 minuuttia sitten lähdetty. Mennään niin pitkään kuin hyvältä tuntuu ja jäädään yöksi. Katsotaan, täällä täytyy yöpyä tietenkin näissä määrätyspaikoissa, että ei saa mihin tahansa jäädä. Tultiin tähän Pyhäkerolle. Jatkakaa. Tultiin tähän Pyhäkeron aukiotuvalle. Ja miten täällä oli matkaa? Täällä ollaan kellon mukaan tultu sellainen tunti vartti ja 5,6 kilometriä matkaa. Tuommoista metsämaastoa oli tuo alkutaivaalla. Nyt alkaa ilmeisesti vähän niin kuin kulma reilu 3 kilometriä nousua. Että joo. Mitäs siellä? Onko se tuo? Pyhäkero. Pyhäkero, joo. Pyhäkeron päälle. Tässä pieni tauko ja sit lähdetään tonne Sioskurun suuntaan. Viitta näyttää, että 8 kilometriä. Sinne no ainakin mennään tänään. Katsotaan sitten. Siitä kuulemma seuraava etappi on reilu 12 kilometriä. Voi olla, että jätetään sen huomiselle. Saa nähdä, katsoa miten mennään ja millaisena sää pysyy. Nyt ollaan tultu Pyhäkerron autiotuvalta. Jotakuinkin pari kilometriä. Ja on 3,8 kilometrin nousu tässä edessä. Ja on laapaut ehkä yksi kolmasosa.
tultu ja en tiedä, aika pitkä nousu, mutta kohtalaisen loiva kuitenkin. Kyllä. Vaellussauvoista ehkä suurin hyöty tässä, saa vähän käsillekin varattu paino. Aika sutjakkas tuli, melkein kellon mukaan vauhti oli kutakuinkin sama, mitä me tuolla alkumatka tultiin tuolla Alavasmaastossa. Aika kuokkaa isketty maa. Upeeta maisemaa. Oh, ja tuolla näkyykin Enon tekijä. Siellä niin. Sieltä lähdettiin. Tuo siitä matkaa tehty jo. Vajaa 8 kilometriä. Kyllä. Tästä on pieni pätkä vielä tuohon pyhäkerron huipulle, mutta me pysähdyttiin vähän lounastamaan. Pikku lounastauko on hyvä pitää. Tässä on kellokin 2 päivällä ja aamupala syöty, niin elämä on life. Vai millä se meni? Miksi Matti tuli tänne? Älä viitti. Täällä tunturissa vähän tuulee, mutta ihan mukavat kelit. Onko mitään rakkoja? Ei oo. Se on hyvä. Ei mitään. Me ruvetaan nauttimaan ruoasta, niin sit taas kiivetään loppumatka. No niin, ruokapaikalta lähdetty. Tuli vähän nopeennettuun tahtiin. Keli muuttui aika dramaattisesti. Huomattu katsoa selkämetakko, yhtäkkiä rupesi rakeita kopisen niskaan ja siinä sitten nopeasti sadevaatteet päälle ja tuuli ylti samalla. Ja sanotaan, että Jonne sanoi noin 5 minuuttia ennen tätä, että ihanaa kun aurinko paistaa ja on lämmin. Lämpötila tippui noin 5 astetta ainakin ja en tiedä, kyllä kylmä on nyt. Joo, ja tästä ei näe, mutta tuossa kummun takana, niin siellä vasta sykkää onkin, että sieltä on ihan yhtäkkiä, että opettaja näitä tunturista ei tule. Ei tässä ole nyt enää mitään, että me ollaan syöty ja meillä kuorivaatteet päälle ja siis vaan suuntaan tämä. Petteri lähti vähän täydentämään vettä. Ollaan tässä Sioskurulla. Siellä näkyy Sioskurun kämppä. Ja jatketaan vielä tästä Pahakurulle. Tähän Sioskurulle taisi olla 15 kilometriä. Pahakurulle on sitten vielä 12. Pikku rykäsy vielä. Suoraan Tunturipuron vettä. On raikasta ja toivon mukaan puhdastakin. Ei ole enää kuin 1.5 jäljellä. 12 kilometriä. Kyllä.
Nyt menee makutestiin. No niin. Sä olit tämän illan kokki. Kyllä. Ja huomisen. Juuri siis kukaan. Ihan mielenkiintoista. Voi voi. Tämmönen margariittapizza tyylinen. Pelkkä juustoa. Ei joo. Tomaattikastike. Tomaatti. Joo. Ihanko maistuisi kaksi eri juustoa? Ehkä semmonen italialaistyylinen juusto ja saattaa olla, että on myös joku pirka. Kyllä. Juustoraasti. No on se pirkka ehkä todennäköisesti. Kyllä. Me nautitaan tässä illallista ja kyllä. On hyvä. Itse asiassa missä kerrot, missä me olemme? Niin. Olemme... Rumakuru. Mikä? Rumakuru. Pahakuru. Hannukuru. Pahakuru. Pahakuru. Ollaan pahakurussa nyt ja päivällä, aamupäivällä lähdettiin. Ja 7,5 tuntia taukoja tässä meni suurin piirtein tänne. Ja 20 jotain. 7. Tässä on aika hyvä yöpyy. Joo. Sitten huomenna jatketaan. Katsotaan, päästään huomenna aamuun saunaan. Ei mitään. Jatketaan nautiskeluun, niin jatketaan huomenna. Jaha. Huomenta vaan. Tai no huomenta. Kello taitaa olla 20:11. Hyvin nukuttu yö takana jo. Joo. Hyvin tuulista ollut koko yö. On. Mut oli kyllä ihan lämmin nukkuu ja mukava. Meillä olisi seuraavaksi sitten, jos ohjelmassa, käydään vähän tekin aamupalaa tuossa tuvassa, pakataan teltta ja... Joo. Sen jälkeen sitten katsotaan eiliset vauriot, eli onko tavarat kuivat. Kävi pikku vahinko juomarakon kanssa ja voisi sanoa, että koko rinka sisältä melkein kastui. Se on ihan hyvä, koska se, niin se näyttää, että tämä koko päiväkin melkein sataa sitten. Joo. Että ei se nyt... Ei ainakaan kuivumassa ole enää, jos se ei ole kuivunut, mutta me mennään tuosta aamupalalle ja annetaan toimimaan. Päästään oikeasti joskus liikenteeseen. Kohta sitten ilta uudestaan. Niin tulee. Seuraava auto. Ilta. Saavuttiin tähän Hannukuru-saunalle. Ajateltiin, että käydään pikkasen tällainen päiväsauna Petterin kauttamassa ja siinä on kello on vähän vaille 1 ja 1 alkaakin sitten miesten saunavuoro, eli tämä meni ihan vallan mainiosti. Saunamaksu on 7 € ja sen voi suorittaa niihin luontokeskuksiin tai sitten netissä siinä on ohjeet. Samalla joku rohkea pääsee myös tästä pulahtamaan tuohon lampeen. Saa nähdä, että rohkeentuuko sitä itse? Annetaan, että herää aina. Mitä sä touhuat? Mä ajattelin tehdä sun tämmösen hettapallas voi veitsen, tässä tasku veitsen. Lisää koivukahvasella puukon. Sulla ei olekaan tämmöstä. Mulla on sentään pyyhä. Mulla on pehmeäti. Tuntaa elämää. Ei oo tunturipyörä. Sit me yhdään vähän pulahtamassa. Ai että. Aika kylmä. Tekee hyvä.
viimeistä päällä. Tää sun elämä. Oh. Kirkas lampi. Oh. Nyt me mennään vähän löylyttelemään takaisin ja pukeudutaan ja jatketaan matkaa. Kyllä tällä kelpaa taas. Aika pitkälle mennään. Hannukuro saunalta lähdetty ja ollaan nyt menossa kohti seuraavaa autiotupaa ja sadetta pitelee. Nyt vähän ehkä laantumaan päin, mutta ehkä noin 8 kilsaa kohta tultu sieltä. Aika hyvä reitti ollut. Maaston muuttu tuolta tunturista ylhäältä tällaisen metsäiseen ja muita kulkijoita tällä reitillä ei olekaan näkynyt. Todennäköisesti tässä seuraavalla autiotuvalla on väkeä. Nyt ajateltiin pitää siinä ruokataukoja, mutta ylhäältä ollaan tultu. Ekaksi noustiin tietenkin ja nyt sitten taas lasketaan. Ja tuolla edes näkyy varmaan seuraava kohde, eli todennäköisesti lähdetään sitten tauon jälkeen kiipeämään tuon. Sieltä tulee joku yksinäinen kulkija. Näyttää jalka kulkeva erittäin hyvin ja en tiedä, kysytäs mihin herra on matkalla? En oikein tiedä, mä voisin vaikka hettaan mennä Pallakselle. Minne olet menossa? Pallakselle. No niin. Muista nää kummin päivä kulje. Joo. Sitten seuraava. Reikki menee tuolla helvetin kaukana. Pallas sunturi. Kyllä. No niin, nyt saavuttiin tänne Nammalkuruun. Tää on meidän viimeinen yö täällä.
tai viimeinen yö tällä reitillä. Ja tämä itse asiassa vaikuttaakin olevan aika suosittu paikka yöpymisen suhteen. Tämä on aika loogisesti siinä reitin varrella, jos meinaa kahden yönkin tai miksi enemmänkin. Monen useamman yön taktiikalla, niin tämä on aika hyvässä paikassa. Ja paljon tästä on vielä? Tästä oli noin, olisiko 13 kilometriä ollut jäljellä. Kyllä. Meillä olisi jäljellä vielä, me saatiin leiri pystyyn nopsa ja meillä olisi jäljellä näitä illallisia tekoja. Pikku dinneri, Jonne on toiminut pääkokkina tällä reissulla. Mitäs meillä tänään tarjoilla? Viimeinen ruoka on kesäsplätse. En mä tiedä, lausuinko mä oikein se. Kesäsplätse. Se on kyllä niin monta kertaa vaihtanut nimeään tällä reissulla aikaa. Mun mielestä se oli joku käsesplätse viimeksi. Niin varmaan olikin. Joo, ja käydään katsoa, että mahtaisiko tuolla olla meillä tilaa tuolla autiotuvassa. Niin juu, sä näet, täällä on vähän jengiä. Joo, mennään katsoa, löydetäänkö me sijaa tuolta. Joo. Petteri, annas mielipide Nammalkurun autiotuvasta. Nammalkurun autiotupa. Vetää sanattomaksi. Tuolla ulkoruokinnassa. Joo. Siellä on tällä hetkellä joku teini helvetti. Anteeksi vaan kaikille asianomaisille. Ei ehkä mitään parasta käytöstä. Mutta ei ollut metsäpalovaroitus. Morjens. Morjens. Voiko se paskempaakin olla? Salt-tei-tyyli. En mä tykkää persiä. En mäkään. Hyvä tulee äsken. Oo. Oh. Onnes Petteri arvosena nyt. No. Jonnen tämän päivän lounas, tai aika itsestään päivällinen, niin oliko tää nyt kesä vai käse? Käse. Käse, blats. Se vaihtuu aina. No joo. Oh, ihan hyvä. Ilma vaan on sen verran viileä. Ruoka jäähtyy aika nopeasti. Mutta jos täytyy eiliseen vertailu tehdä. Eilinen Jonne tarjoili nuo tortillapizzat. Mm. Joo, on tää vähän floppi ehkä siellä. Ei tää floppi on, mutta kyllä tää silti kalpenee. No vähän joo. Mut hyvä. Iltapalaksi vielä peihi tekee kuule. Muumimamma. Onks muumimamma? Ei oo muumimamma lettoi. Me ei niitä enää tehdä, koska se oli fiasko. Nyt on Pirkan lettu tai ikinä. Ei mitään. Voi olla, että on hyväkin. Ensimmäinen ikinä näin tiloille. Näytä niin. Meillä on nyt joku virhe tässä. Mä oon niin hyvä ollut näitä paistamaan. Meillä on liian vähän nestettä tuossa. Mä en tiedä mikä tossa. Me jäädään paistelemaan lettuja tässä illan mittaan. Ja jatketaan huomenna. Joo, toivotetaan hyvät työt ja ei pysty enempää mitään videoa tekemään, mutta täytyy olla aivan umpiäässä. Yes. Hyvä päivä. Suunta on sitten tuonne noin. Viimeinen vaelluspäivä ja vaelluspäivä aamu. Nukuttiin taas meidän totuttuun tapaan, niin kello on 11. Teltat on kummasti kadonnut täältä ja ei paljon muita näy.
Me tehdään tosta hiukan vielä aamupalaa, puurot ja puretaan telttaa ja lähdetään lampsimaan sit kohti Pallasta. Puolet mun puurosta lentää tuuleen. Joo. Pallas siitä edessä. Päästy vihdoin reissun päälle taas. Siinä näkyy taivaskeroja. Nyt reitti menee tosta vasenta syrjää pitkin. Meillä näkyy loppumatka selän takana, 4 kilometriä enää Pallakseen, tuommoista laskettelua. Täällä onkin aika paljon ihmisiä kiipeämässä tuohon taivaskerolle, joka tuossa näkyy. Tästä näyttää olevan aika hyvänäköistä pätkääkin. Ei ole rasti eikä mikään enää. Ei oo. Ei mitään. Me lähdetään alaspäin ja katsotaan mihin sitten löydetään itsemme. Siellä näkyy hotelli Pallas. Siinä onkin laskettelurinteitä ja sieltä tultiin. Mennyt leikite loppuun. Oo, joo sitten. Kyllä. Suorastaan. Ranne, hei. Ei oo sun kavereita. Jaha, reissu tuli päätökseen. 55 kilometriä takana ja... Hemmetin hieno, siinä on autokin ja... Nyt me lähdetään etsiä avainta. Joo, katsotaan mistä ne löydetään. Tosi upea reissu ja oli hieno reitti. Täys suositus, hienoa maisemaa, vaihtelevaa ja... Ei mitään. Katsotaan taas, missä reissu seuraavaksi nähdään. Morjes!